Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään tehdään semmonen mun mielestä tosi mielenkiintoinen video. Toivottavasti tää kiinnostaa myöskin teitä katsojia. Tää liittyy auton arvon alenemaan ja auton arvon alenema on tosi tärkeä asia, mutta tosi moni auton ostaja sen yleensä sivuuttaa ihan täysin ja siihen kannattaisi nimenomaan kiinnittää huomiota, että miten se auton arvo tulee käyttäytymään siitä hetkestä, kun sä ostat sen auton, siihen hetkeen, kun sä myyt sen auton. Ja tässä videossa keskitytään nimenomaan semmoitteisiin autoihin, joiden arvo hyvin todennäköisesti pysyy vähintäänkin samana tai tulee tulevaisuudessa jopa nousemaan. Eli nämä on semmoisia autoja. Tässä videossa on toki enimmäkseen erikoisautoja, tai kaikki taitaa olla erikoisautoja pitkälti. Mutta jos niin kun, oot ostamassa vähänkään erikoisempaa peliä, harrastepeliä, niin nämä on semmoisia autoja, mitkä kannattaa pistää korvan taakse, koska näissä autoissa luultavasti et tuu häviämään yhtään rahaa siinä arvon alenemassa. Saatat jopa hyvällä tuurilla tehdä vähän rahaa sen auton omistajuuden aikana. Pari semmoista niinku key pointtia siihen, että miten tämmöisiä autoja voi tunnistaa, joiden arvo ei tule tulevaisuudessa laskemaan. Ensinnäkin on se, että sun pitää plärätä nettiautoa, myöskin Saksan markkinoita, Ruotsin markkinoita ja niin edelleen. Hyvin aktiivisesti sulla pitää olla tavallaan tietämys siitä, että mitä ihmiset haluaa ostaa, millä hinnoilla autoja on myyty vuosi sitten tai 2 vuotta sitten ja millä hinnoilla niitä myydään tällä hetkellä. Markkinoiden seuraaminen on niin kuin tosi tärkeä asia. Mä teen sitä itse tosi paljon. Mä joka päivä selailen autoja netistä ja mulla on itselläkin niin kuin muutama hyvä esimerkki menneisyydessä autoista, jotka mä oon omistanut, mutta joiden omistajuus ei ole käytännössä tullut maksaa mulle senttiäkään tai sitten niin kuin hyvin pieniä määriä euroissa, niin tämmöisellä asioilla voi säästää aika pitkän pennin, kun vähän asioihin tutustuu. Pitää olla aktiivinen ja seurata markkinoita, niin oppii löytää sieltä niitä autoja, joiden arvot ei tulevaisuudessa enää laske ja joiden suunta hinnassa voi parhaassa tapauksessa olla jopa ylöspäin. Käydään tässä videossa 5 autoa läpi, jotka mä koen niin kuin hyväksi ostoksi sen kannalta, että niiden hinta ei ainakaan laske. Ja jos te tykkäätte tästä videosta, näitä autoja on itse asiassa aika paljon, kun asiaa vähän perehtyy, niin jos te tykkäätte tästä videosta, niin kommentoikaa alas videon aikana tai heti videon jälkeen, että tehdäänkö näitä lisää, koska mä näitä autoja listasin tuossa yksi päivä ja mä keksin saman tien ainakin 15 autoa, jotka sopii hyvin tähän aiheeseen, mutta jos me 15 autoa käytäisiin yhden videon aikana läpi, niin tästä tulisi varmaan tunnin video. Kukaan ei jaksa semmoista katsoa, niin tässä videossa käydään 5 autoa läpi. Jos haluatte jatkossa nähdä lisää, kommentoikaa alas. Ja tässä vaiheessa vielä lisää tavallaan niin kuin key pointteja siitä, ne itse asiassa ei muuta kokonaan sanomatta, key pointteja siitä, että mitkä voi olla semmoisia autoja, joiden arvo tulee jopa tulevaisuudessa nousemaan. Ensinnäkin se auton haluttavuus. Eli jos moni ihminen haluaa sitä, mutta niitä ei välttämättä markkinoilla niin paljon, ja yleisestikin joku auto voi olla tosi haluttava, ja joku auto sitten vähemmän haluttava. Niin tämä on semmoinen aika tärkeä asia, mikä voi olla merkki siitä, että auton arvo tulee käyttäytymään tulevaisuudessa hyvin. Toinen on tuotantomäärä. Yleisesti, niin kun otetaan nyt joku överi esimerkki, joku tosi harvinainen Ferrari, mitä on myyty vaan Ferrarin parhaille asiakkaille, niin se on ihan itsestään selvää, että niiden arvot ei tule laskeen missään kohti. Mutta mä ymmärrän, että kaikille ei ole tietenkään rahaa tuommoisiin autoihin, eikä mahdollisuutta ostaa muutenkaan, eikä ole mullakaan, niin tässä videossa perehdytään tai keskitytään vähän enemmän semmoisiin autoihin, jotka on ehkä suurimmalle osalle ihmisistä vähän realistisempia pelejä. Ensimmäinen auto. Yksi autoista, mikä mullekin on ollut. Audi R8. Audi R8 on semmoinen auto, että sen arvo ei varmasti tule laskemaan enää missään vaiheessa. Mä puhun ihan nyt kaikessa yksinkertaisuudessaan sitä ensimmäisen korin Audi R8. Selvennyksellä vaan sen takia, että jos sä nyt tehtaat hakea uuden Audi R8, niin sen arvo todennäköisesti tulee laskemaan. Mutta vanhat R8, ekan korin R8, niiden arvo en näe, että tulisi enää ikinä laskemaan. Syitä siihen on monia. Ensinnäkin, silloin kun Audi teki ensimmäisen superauton, eli Audi R8, niin se onnistui siinä käytännössä täydellisesti. Siinä on iso vapari, V8 tai V10. R8 niin kuin hallittavuutta, handlingia, sitä on kehuttu tosi paljon. R8 on puhtaasti superauton näköinen. Ja edelleenkin, niin kuin jos mietitään, että yli 10 vuotta myöhemmin sen ensimmäisen korin R8 julkaisun jälkeen, niin se näyttää edelleen ihan törkeä hyvältä. Mun mielestä ensimmäisen korin R8 on vaan niin kuin uskomattoman hyvännäköinen auto. Se ei ole tavallaan vanhentunut päivääkään tässä vuosien varrella. Ja nyt koska R8 niin kuin hinnat tavallaan on aika alhaallakin, ne kävi vähän alempana vielä joku aika sitten oikeastaan silloin, kun mulla oli R8, niin ne oli ihan niin kuin pohjilla.
täällä Suomen markkinoilla. Nyt ne on vähän sieltä noussut, mutta ne on edelleen tosi edullisia. Niin R8 on niin kuin tosi edullinen auto siihen nähden, että mitä sä oikeasti saat sillä rahalla. Ja sen takia mä en näe mitään syytä siihen, että miksi sen arvo tulisi enää tulevaisuudessa laskeen. Näen jopa, että ne tulee, no nyt kun ne on viimeisen vuoden, kahden vuoden aikanakin noussut jo aika paljon taas, niin näkisin, että se suunta tulee olemaan jossain määrin vielä jopa ylöspäin. Varsinkin manuaaliyksilöissä, se, että sulla on vapari V8 manuaalina, ja jos rahat riittää, niin manuaali V10 ehdottomasti, että siinä on niin kuin paketti alkaa olla aika lailla jo kasassa. Vinkkinä tässä vaiheessa vielä, että jos oot ostamassa Audi R8, niin pistä rahaa sukan varteen 5-10 000 euroa. Jos sulla on huono tuuri, niin tulee joku isompi remppa. Mutta hyvällä säkellä sanotaan, että tulee 5 000 kytkeremppa ja sä pidät sitä autoa vaikka vuoden tai kaksi ja sä myyt sen pari vuotta myöhemmin. Tai sitten kun sä myyt sen, niin sä saatat saada sen 5 000 takaisin siinä myyntihetkessä, koska sen auton arvo on voinut nousta se 5 000 euroa tai 10 000 euroa. Ja myöskin tosi tärkeää on tietysti ostaa auto, minkä sä saat hyvää hintaa, että aina pitää tinkiä ja niin edelleen. Mutta nämä on sitten eri juttuja, mutta R8 ehdottomasti niin kuin hyvä auto ostaa, jos haluat, että auton arvo ei tulevaisuudessa tule laskemaan. Seuraava auto. Vähän erilainen peli. Tämä ei oikeastaan ole edes mun tämmöistä erikoisalaa, jos näin voi sanoa. Ei oikein mikä auto on mun erikoisalaa, mutta BMW Z4. Nämä ei ole semmosia, mistä mä olisin niin kiinnostunut, mutta mä oon tosi monesta paikasta lukenut. Ja tämä on myöskin ekan korin Z4. Tosi monessa paikassa on tullut esiin se, että Z4 voisi olla tämmöinen tulevaisuuden klassikko. Ja sen myötä myöskin niin on todennäköistä, että ne hinnat jossain vaiheessa tulee jopa vähän ylöspäin kipuumaan. Z4:ssä periaatteessa niin kun tärkeimmät pointit myöskin se, että se olisi manuaali ja mitä isommalla moottorilla sen ostat, niin sitä parempi. Eli aika lailla niin kuin sama resepti kuin R8:ssa. Toki Z4 on vähän enemmän urheiluauto ja R8 on sitten enemmän niin kuin superauto, mutta aika sama idea, manuaali mahdollisimman isolla moottorilla. Muistaakseni ekan korin Z4 sai 3 eri moottorilla, korjatkaus on väärässä. Ja sitten siinä on se takaveto. Takaveto, manuaali, vapari. Hyvännäköinen auto. Mun mielestä se Z4 on itse asiassa niin vanhentunut tosi hyvin. Se näyttää edelleen tyylikkäältä ja melkein se ekan kori Z4, niin siinä on jotain, mikä niistä uudemmista mun mielestä sitten kuitenkin puuttuu. Mutta Z4 voi hyvin todennäköistä olla, että jos semmoitteen ostat, niin auton arvo ei tule laskemaan. Ne on kuitenkin tällä hetkellä aika lailla siellä pohjilla. Ja sitten Z4M on hyvä esimerkki. Niiden hinnathan on noussut viimeisen parin vuoden aikana ihan älyttömästi. Se on toki se erikoisin versio niistä, niin se myöskin luultavasti siinä niin kuin parhaiten näkyy se arvon nousu, mutta ei ole mitään syytä, että miksi muutkin Z4, ensimmäisen korin Z4 ei tulisi arvonsa pitää, koska ne on siellä hintansa pohjalla aika lailla tällä hetkellä. Kolmas auto. Mun mielestä tosi kiva auto. Yhtä on kerran ajanutkin. BMW M3. Puhutaan nimenomaan E92. E93, en ole siitä niin varma. Mä epäilisin, että se ei ehkä ihan niin kuin haluttu auto ole sen takia, että se on avo. Yleensä avoautojen markkinat on vähän pienemmät, tosi moni ostaja suosii kuitenkin sitten kupeamallia, joten sen takia puhun nimenomaan E92, en E93. Taas kerran sama resepti, siellä on iso vapari V8, sen saa manuaalina. Ikäisekseen autoksi niissä on tosi hyvä automaattilaatikko, mutta manuaali tässäkin tapauksessa parempi. Iso vapari V8, manuaali ja takaveto. Ja aito M-läinen. Itse asiassa kyseinen M3 on Bemarin vika vapari M3, ja sitä tietysti niin kuin Bemarin fanaatikot ympäri maailman arvostaa. Se on myöskin yksi syy, minkä takia autojen arvot tulee tuskin laskeen. M3 markkinoita mä seurailen aika paljon, ja ne on nyt aika pitkään ollut oikeastaan siellä niin kuin jopa samoissa hinnoissa. Sanotaan viimeiset pari vuotta, kun mä oon kattelun, niin ehkä ne olisivat vähän jopa noussut. Mutta ei ole mitään syytä, että miksi ne sieltä enää laskisi. Eli jos sä M3 tänään ostat ja myyt sen vuoden päästä, niin sä saat siitä vähintäänkin samat takas, mitä sä oot siitä maksanut, olettaen, että sä oot pitänyt siitä autosta hyvän huolen ja et ole rällännyt sitä ihan pilalle, niin ei ole mitään syytä, miksi sä et siitä omia takas saisi, tai parhaassa tapauksessa jopa muutaman tonni enemmän. Sitten pari juttua ehkä M3:sta vielä. Mä itse ostaisin totta kai hyvin pidetyn yksilön ja semmoitteen suht räpeltämättömän auton tuommoitteissa autoissa. Melkein kaikki nämä, missä niin kuin puhutaan siitä, että jonkun auton arvo tulee pysymään tai jopa nousemaan tulevaisuudessa, niin se on aika tärkeä pointti, että se olisi räpeltämätön yksilö ja hyvässä kunnossa. Näin, mutta sitten M3:ssa myöskin tärkeä juttu, että se on suht kallis ylläpitää. Mä oon joskus kuullut, että M3:n E92 huoltoihin pitäisi varata noin 5000 euroa vuodessa. Kommentoikaa M3:n omistajat, onko tässä mitään perää, näin mä oon joskus kuullut. Sitten seuraava auto. Tää on vähän laajempi kategoria. Porsche 911 ja nimenomaan 996-korimallin autot.
Käytännössä no Porsche-markkinat seuraa tosi paljon 996 sen verran, että käytännössä mikä malli vaan, oli se sitten Carrera S4, 4S Turbo, GT3 ja niin edelleen. Mä suosisin silti manuaalia, koska Tiptronicilla ei ehkä ole kaikista paras maine. Tiptronic nyt ei oikeasti niin huono laatikko kuin annetaan olettaa, mutta manuaali on kuitenkin ton ikäisissä autoissa paljon parempi ratkaisu. Ja noitten 996 hinnat, ihan niin kuin mallista riippumatta, oli se perus 996 tai sitten joku GT3, niiden hinnat on ollut nousussa jo nytten pari vuotta. Mutta jos puhutaan 996 Turbosta tai GT3, niin niiden hinnat on ollut jo nousussa, mutta mä veikkaan, että 996 Turbotkin tulee parin vuoden aikana, niin saattaa ihan hyvin olla lähemmäs 100 000 euroa, puhumattakaan GT3. Että mikä tahansa 996, minkä ostat tällä hetkellä, on varmasti hyvä ostos. Arvot ei tule laskea euroa, siitä mä oon 100 varma. Osta tietysti hyvin pidetty yksilö, mieluusti manuaali, räpeltämätön taas kerran, orkiskuntoinen auto, jos semmonen löytyy, niin sun pitäisi olla aika safe sen oston kanssa. Sitten vielä viimeinen auto tähän videoon. Yksi mun suosikkiautoista, minkä mä vielä joku päivä tuun ostamaan. Nyt oli vähän aika sitten oikeasti harkinnassa, että olisiko pitänyt käydä yksilö hakemassa. Honda S2 tonne, mä tykkään niistä tosi paljon, ne on mun mielestä tosi siistin näköisiä. Ja kiertää korkealle, se on hieno pikkuauto. Honda S2 tonninen monessa paikassa sanottu, että se on yksi parhaista ajajan autoista ikinä, mitä on tehty, voittanut lukuisia palkintojakin. S2 tonnissa on yleisestikin tosi vähän missään. Et jos katsoo Suomen markkinoita, niin siellä ei tällä hetkellä varmaan yhtäkään myynnissä. Muutama vuosi sitten siellä oli vielä muutamia myynnissä. Saksan markkinoita kun katsoo, niin myynnissä olevat autot, niiden määrä tavallaan vähenee koko aika. Ja S2 tonnin on semmoinen, että niitä aika paljon laitetaan ja tuunaillaan. Tässäkin mä suosisin taas sitä orkkiskuntoista autoa. Mutta Saksassakin niin myynnissä olevien autojen määrät laskee koko aika ja hinnat nousee. Et siinä kun kysyntä niin kun alkaa jo vähän ylittää sitä tarjontaa, niin silloinhan autojen hinnat myöskin lähtee nousemaan. Ja S2 tonnin on 100 varmasti auto, minkä hinnat tulee seuraavien vuosien aikana nousee entisestään. Jos löydät hyväkuntoisen yksilön jostain, niin ehdottomasti Honda S2 tonninen on hyvä ostos. Ja itekin haluaisin semmoitteen vielä joku päivä ostaa, kunhan sopiva yksilö jostain löytyisi. Saksasta kun mä oon kattelu hintoja, niin oikein mitään ei taida enää nykyään saada alle 20. Et pari vuotta sitten kun kattelin, niin muistaakseni siellä oli paljonkin autoja niin kuin 15 tonnin hinnalla. Ja Suomessa niin muutama vuosi sitten oli noin 15 tonnilla jotain autoja myynnissä, ja nyt oli hetken aikaa yksi auto myynnissä 25 tonnia, ja se myytiin saman tien. Et se kertoo siitä, että niitä on vähän tarjolla. Silloin kun tarjolle tulee hyvä yksilö, niin siellä on ostajat valmiina, ja se auto myydään saman tien. Ne alkupään autot, nehän kiertää 9000 saakka, että se on semmoinen juttu, mistä tietysti autoharrastajat tykkää, korkealle kiertävä kone. Ja mitä mä oon kuullut S2 tonnisista, niin ne on kuitenkin loppupeleissä myöskin, no se on aika edullinen auto ostaa. Ja ne on suht luotettavia ja halpoja ylläpitää, että siinäkin mielessä, jos sä ostat semmoitte ja ajelet sillä pari vuotta tai vaikka 5 vuotta, miksei, niin sulle ei kuitenkaan mene siihen ylläpitoon ihan hirveästi rahaa, mutta sen arvo saattaa nousta sitäkin enemmän, niin ehdottomasti S2 tonninen kuuluu tähän listaan. Varmaan jopa tämän listan niin kuin ehkä parhaita autoja ihan heittämällä. Näin, tässä. Tämmösiä juttuja. Moni oli varmaan teille jo niin kuin ennestäänkin tuttu juttu, uskoisin. Mä en missään nimessä ole mikään ammattilainen, älkää ottako tästä mitään taloudellista vinkkiä, mutta nämä on semmosia autoja, mitä mä ite niin kuin miettisin, jos olisin tällä hetkellä autokaupoilla ehdottomasti, koska mitä mä itekin aikaisempien autojen kohdalla nähnyt, niin se on tosi tärkeää ostaa semmonen auto, minkä arvo ei laske, vaan parhaassa tapauksessa jopa nousee. Siinä voi säästää aika pitkän penni. Nyt, jos tää oli teidän mielestä hyvä video ja haluatte, että mä teen pari tämmöstä lisää, niin kommentoikaa alas. Tässä vaiheessa tosi iso kiitos, kun katsoitte tämän videon. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Moi moi!